Joo, terve. Täällä käy nyt puut niin painavaksi täällä mun halakohommissa, että täytyy kouralla nostella tuosta noita isompia. Ja siinä on jo semmonen kuusi tuossa, että ja niinku tuossakin, että paljonko tämä on tuota 10, 20, 30. Ei se ole varmaan joku 50. Mutta tässä on semmonen juttu tässä mun koneessa, että tää vaatii sen päivityksen tuohon teräosalle, niin en viitti kyllä tuommoistakaan pistää automaatilla menemään. Että kyllä mulla tässä nyt jo on se suunnitelma kehittynyt tässä tehdessä, että mitä tähän täytyisi niinku uusia. Että siihen tulokseen on tullut, että tähän vaan semmonen kehä rakentaa näin, missä on U-kiskot täällä näin. Ja sitten semmonen terä, että siitä on sitten joka suuntaan ja se luistaa siellä uussa. Ja sitten tuenta siitä tähän luistimen laitaan. Siitä kehästä. Niin silloin kestää. Tää on ihan lakua. Tää se yli 9000 kiloa työntää, niin tää 12 kertaa 120, niin se on liian lakua. Se menisi, jos ei näitä sivusiipiä olisi tai lyhentäisi nämä sivusiivet. Niin se ei saisi niin kauheata kiertoa tähän tehtyä, mutta kun toisaalta pitäisi nämä sivusiivetkin olla. Että. Mutta minä nyt tuosta kouralla ruppeen niin nostelee, niin hypätkäähän kyytiin, niin katsotaan. Tuossa olisi kaukosäi. Sekin piti kyllä testata ennen, että toimiiko se. Toimiiko se nyt tuohon? Ei puhu mitään, no ei sen pidäkään puhua. Justiin tämän takia sitä pitää testata. Siellä tuo vastaanotin paikka. Kyllä se lähti liikkeelle. Sammuuko se tuosta toisesta? Sam. Joo, kyllä se lähtee pelittämään. Se oli tuolla kaukokäytöllä tuossa, niin se ei. Silloin ei ole tämä kaukosäin toiminnassa. Ei ole haarotusjohtoa siinä. Ai niin, tää ei lähekkään, kun se sammutetaan tuolta öljyvahista, niin se vähän aikaa joutuu. En tiedä, onko siellä joku konkka taikka joku vai mikä siellä varautuu, että se ei lähde heti käyntiin. Joo. Eiköhän tämä ole. Musta tein tämä tässä oli. Kyllä se lähti työntää, kun täältä kahtelee. Joo. Katsotaan miten käy, tuleeko romua. Ja
tämä pitää tavallista isompaa ilmarutiinaa, kun tähän on tullut sylinterin vaihos, niin sitä on tuolla vähän liikenteessä. Lähtee koko pino. Pahasti paistaa tuo aurinko. Vaste just. Vaste auringon silmä. Sairautta pistetään vaan lootaan. Kierrokset oli liian alhaalla, sitä arvelin kanssa. Kierrokset oli liian alhaalla hydrauliyksiköstä. Silloin laitetaan tuo palautukseen ja lyödään käyntiin. Näitä sattuu tämmösiä tilanteita. Laitetaan uudestaan menemään. Alako puu halkee? Pahasti kyllä paistaa kameraa varmaan tuo. Selkää yhtä. Aika junttura, en tiedä kummit päin se pitäisi työntää. Työnnetäänpäs tuo latvapää eiläsen. Loppuuko ääni koneesta? Ei loppu. Katso, siinä on vielä niin isoja puolikkaita. Sehän meni sinne loosiin. Nyt se tempu teki, kun se puotti sen tuon.
pieneksi, että näitä jo käsiin sitten heittää. Tuolla takana on vielä joku. Sekin lähti karkuun, kun oli huolimattomuusjuttu. Nyt en tiedä, kannattaako tätä tehdä, on taas semmonen fiilis. Älä ota sitä. Tuli se sieltä. Nyt. Sinne vaan. Joo, ei siinä muuta ongelmaa nyt on kuin tuo terä, että siihen ei ole vielä luottamista. Sitä jää niin kuin kyttäämään, että miten sille käy. Mutta jos sen kohan siitä nyt muuttaa, niin muuten peli. Joo, katsotaan onko siinä vielä jotain. Ei tässä kyllä semmosia on, nää on jo niin pieniä. Voihan tätä möyhiä tätä kassaa. Kaavetaanpa se tänne päin, niin sehän suuri. Nehän ruppee sulaamaan. Lähtisikö se koko limppu tuolta kun nostaa? Ei se lähde kyllä sitä. Kyllä ne siinä sullaa. Tuo on kyllä niin mahoto, että mahtuuko tää tänne laatikkoon? Mahtuu se. Nyt se lähtee. Kyllä se menee, ei siinä on mitään. Nyt kun vaan tätähän ei kannattaisi tehdä, eli vaan lykätä seuraavaa perään, niin se putsaantuu ja sitten se löytyy tuolta se iso maasta, mutta mulla nyt ei tässä ole mitään tuonne laittaa iso. Tuokin kannattaa nostaa, me sitten se pyörättäisi ympäri, mutta ei. Luin pääsin sinne. Joo, tää on turhaa onkia täältä niitä, mutta kun ei nyt oo mitään. Joo, kyllä niitä sillä nyt tulee ja vähän helpottaa tuota nostelua. Siinähän niitä olisi vielä kuivasia ja vähän epämääräistä mittaa. Mutta kaikki ne pallaa. Joo, täytyy tuo ottaa joskus tuossa työ alle tuo terähomma ja ideoitakin saa laittaa. Vähän sillä kehän kannalla on itse, että se eniten tässä kiinnostaisi tehdä, että ja sit saa sen tuen tästä
tästä poskesta. Ja sitten se vielä pitää sen, että jos tämä kelekka kääntyisi täällä vitakselle, niin nämä pitää vielä sitten ryhissään nämä luistit. Monta kärpästä tulisi yhdellä iskulla. Mutta tämmösiä halakasukonetunnelmiin. Katsotaanhan taas tuossa. Se on moro.